Oletteko koskaan kuulleet Nicke Knattertonista? Ettekö? Hän on Saksan maineikkain yksityisetsivä. Passissa lukee hänen oikea nimensä Baroni Nikolaus von Knatter. Hänen sukulinnansa sijaitsee lähellä Kyritsin kaupunkia Knatterjoen rannalla. Knatterien ikivanha aatelissuku on palvellut maataan hyvin, ja siitä on lähtenyt monta mieleltään yksinkertaista, mutta juuri siksi erittäin urheata soturia. Sukupuu on jo lievästi laho, mutta se on saanut tuoreita versoja siihen ympättyjen terveiden talonpoikaispistokkaiden ansiosta. Lehteilkäämme nyt perhealbumia. Tässä on Knattertonin äiti Corinna, omaa sukua herttuatar Bimsberg. Hän lukee aamusta iltaan salapoliisikertomuksia. Ei edes pojan syntymä keskeyttänyt hänen pakkomielteen omaista lukemistaan. Kuultuaan, että lapsi oli poika, hän mutisi vain hajamielisesti, syyllinen on isä. Isän näemmekin tässä, paroni Casimir Kuno von Knatter, ystävien kesken Kuno. Tämä kuva osoittaa, että jo nuorella iällä pojalla on jo salapoliisin terävä katse. Heti lukemaan opittuaan Nicke ahmi äitinsä kaikki salapoliisitarinat. 16-vuotiaana Nicke ilmoitti ryhtyvänsä yksityisetsiväksi. Perheneuvottelussa kuitenkin päätettiin, että poika ei missään olosuhteessa saisi käyttää suvun tahratonta nimeä tulevassa toimessaan. Huolimatta suvun tunnuslauseesta laukausajallaan Nickestä tuli vannoutunut pasifisti, joka turvautui verettömiin, mutta tepsiviin keinoihin. Isku leukaan tainnuttaa vastustajan hetkeksi, mutta ei aiheuta pysyvää vahinkoa. Knattertonilla on keinot joka tilanteeseen. Niin sanottu aasinpotku iskee taaksepäin. Sen erityisen suuri teho johtuu onnea tuottavasta hevosen kengästä. Peiliä käyttämällä voi kyynärpääiskun suunnata oikeaan paikkaan. Todella tyrmäävä on tehopotku pystyasennosta. Sen vaikutuksen näkee parhaiten hidastetusta filmistä. Mutta mitä on nopeinkaan käsi ilman aivoja? Erinomaisen päättelykykynsä ansiosta Knatterton on ratkaissut maailman vaikeimpia rikostapauksia. Intiassa hän löysi Radipurin maharajan kadonneen jalokivilippaan. Amerikan villissä lännessä hän pelasti konnien kynsistä kauniin farmarin tyttären Mary Loun kullan. Pariisissa hän paljasti varkaan, joka yritti varastaa muotisuunnittelija Edouard Le Taftin kevätkokoelman. Venetsiassa hän otti vangiksi Mako Mafianon hotellivaraskoplan. Eräässä pikkukaupungissa Reinin rannalla hän selvitti sensaatiomaisen rikoksen, josta hän vaikenee kuin muuri kansallisen turvallisuuden nimessä. Nyt tunnette Nicke Knattertonin ja saatte seurata hänen maineikkaimpia seikkailuitaan.